yläasteella muutaman kerran ohjaajaa. Kuka olet? Mun nimi on Jaakko Kaistinen. Mistä järjestöstä olet? Mä oon Muuramen voimistelu- ja urheiluseura yrityksestä, eli Muuramen yrityksestä. Mikä on kivointa Isolahdessa? No Isolahdessa on kyllä kivointa, että tänne on tosi kiva tulla. Että täällä on aina iloisia ihmisiä ottamassa mua vastaan. Täytyy sanoa, että ihmiset tekee tästä kivan paikan. Millä fiiliksellä tulit tänään pitämään liikuntakerhoa? No tosi hyvällä fiiliksellä. Kyllä nämä on aina ihan kohokohtia, että kun tulee autolla tuohon pihaan, niin tietää, että täällä ihmiset ottaa, että päästään taas liikkumaan. Tosi hyvin fiiliksi. Kuka olet? Olen Joona Virtanen. Asun Isolahdessa. Ja olen yrittäjä, sähköasentaja ammatiltani. Mä harrastan metsästystä, kalastusta ja sitten urheilua niin salibändiä ja jääkiekkoa pääasiassa. Onko kiva pitää sählykerhoa? Siis tää on se lasten sählykerho, niinkö? Niin. Onhan se mukava pitää lasten sählykerhoa. Siellä näkee, kun lapset pääsee purkaa energiaa ja näkee kun ne kehittyy siinä pelaatessa ja liikunnan riemuhan se on parasta riemua. Kummassa olet parempi, maalissa vai kentällä? Tääkin vissiin koskee salibändiä. No maalissa en ole pelannut ikinä, että kentällä, veikkaisin että kentällä on parempi. Salissa pidetään erilaisia liikkakerhoja. Tämä luokka on kolkki-nelkki-luokka, jossa pidetään mediakerhoa. Kuka olet ja mitä teet työkseen? Mä oon Viikatto, mä oon töissä Jyväskylän 4H:lla ja mä oon töissä kahdessa Leader-rahoitteisessa hankkeessa, eli mä vedän lapsille ja nuorille kaikkea mielenkiintoista, mukavaa toimintaa. Mikä Isolahdessa on kivaa? Isolahdessa on kivaa se, että täällä on huippuja tyyppejä, lapsia ja nuoria ja muun muassa yksi kerhon ohjaaja, joka on meillä 4H:ssa mukana, ties kuinka monessa asiassa on klubissa ja 4H-yrittäjänä kaikkea sellaista. Ja sitten myös tämä elokuvakerho tulee totta kai. Millä fiiliksellä tulet pitämään mediakerhoa? Hyvillä fiiliksillä, eli täällä lapset pääsee just suunnittelemaan sitä elokuvaa ja sitten opitaan myös mielenkiintoisia asioita sen yhteydessä tekijänoikeuksista ja kaikkea, mutta päästään just sen kuvaamaan, editoimaan ja näyttelemään, niin hyvää tekemistä ja hyvällä fiiliksellä. Tässä oli tämän päivän ohjelma.